Erikoistekniikat. Negatiiviset toistot. Lihas on vahvempi jarruttavassa eli negatiivisessa lihastyövaiheessa. Negatiivisissa toistoissa hyödynnetään suurempaa kuormaa kuin perinteisissä positiivisen ja negatiivisen lihastyövaiheen sisältävissä sarjoissa. Positiivinen vaihe tehdään siis autetusti ja negatiivinen vaihe itse. Tämä voi edistää lihaskasvua ja muun muassa vahvistaa jänteitä, mutta se on myös hermostollisesti haastavaa, eli erikoistekniikkana negatiivisia toistoja kannattaa käyttää säästeliäästi. Osatoistot. Lihas kehittyy ja vahvistuu sillä lihaspituudella, jolla sitä käytetään. Osatoistoja voidaan kuitenkin käyttää täsmästi erikoistekniikkana esimerkiksi tilanteessa, kun lihaksesta halutaan tiristää vielä viimeisetkin mehut irti, vaikka kokonaiset toistot eivät enää onnistu, tai tilanteessa, jossa jonkin tietyn liikkeen tietty vaihe on selvästi itselle heikko kohta. Pitkillä lihaspituuksilla treenaaminen näyttäisi olevan erityisen edullista lihaskasvulle, joten osatoistot pitkillä lihaspituuksilla kuormalla, jota ei välttämättä saisi liikutettua enää koko liikeradalla, voivat olla hyvä tehokeino lihaskasvulle. Klusterisarjat. Klusterisarjoilla voi saada alle enemmän treenivolyymia ja laadukkaita toistoja kuin suorilla sarjoilla välttämättä saisi. Klusterisarja voisi näyttää esimerkiksi tältä. Valitaan vastus, jolla saataisi tehtyä suorassa sarjassa noin 10 toistoa feilureen. Tällä vastuksella tehdään 6 toistoa, levätään välissä 10-30 sekuntia ja tehdään toiset 6 toistoa. Näin lopputulemana on yhteensä 12 laadukasta toistoa kuormalla, jolla suoralla sarjalla olisi saatu tehtyä vain 10 toistoa. Klusterisarjoja voidaan hyödyntää monipuolisesti ja kohtalaisen usein, kunhan sarjat suunnitellaan huolellisesti ja varmistetaan, että treeni-intensiteetti pysyy riittävällä tasolla. Niitä voi käyttää treenivolyymin lisäämiseen tai treenivolyymi voidaan pitää samana, mutta jakamalla sarjaa klustereihin jokaisessa toistossa saadaan suurempi voimantuotto eli laadukkaampia toistoja. Blood flow restriction. BFR:ssä laskimoverenkiertoa rajoitetaan, jolloin saadaan voimakkaampi aineenvaihdunnallinen kuormitus harjoitettavalle lihakselle. Metodia voidaan käyttää raajoille, kuten käsivarsien tai jalkojen lihaksille. Raajan yläosaan asetetaan kiristys, joka sallii valtimoverenkierron, mutta rajoittaa laskimoverenkiertoa. Jaloille kiristyksen voimakkuus on sopiva noin 7-10 ja käsille yleensä riittää 5-6-10. Esimerkkinä. Tehdään 15 toiston sarja, jonka jälkeen pidetään sarjapalautus, jossa kiristystä ei lievennetä. Tämä aiheuttaa massiivisen pumpin lihakseen. Tehdään toinen sarja, nyt ehkä vähän vähemmän toistoja. Edelleen sarjapalautuksen aikana pidetään kiristykset paikallaan. Näin voidaan jatkaa esimerkiksi 3-4 sarjan ajan. BFR-tekniikkaa ei kannata käyttää jokaisessa liikkeessä koko treenin ajan, vaan sitä voi hyödyntää esimerkiksi viimeisessä tai kahdessa viimeisessä liikkeessä treenin päätteeksi. Tekniikkaa käytetään esimerkiksi silloin, kun vaikkapa vamman tai nivelvaivan vuoksi ei voida käyttää suuria kuormia. Ketjut tai kuminauhat. Erilaisilla ketjuilla ja kuminauhoilla voidaan varioida perinteistä harjoittelua käyttämällä niitä keventämään tai hankaloittamaan liikkeiden tiettyjä kohtia. Niiden sovellutuksilla voidaan varioida liikkeiden voimakäyrää. Tästä voi olla hyötyä esimerkiksi harjoittelijalle, jolla on hankaluuksia liikkeiden tietyissä kohdissa. Eli alanko nyt käyttää kaikkia näitä tekniikoita, jotta olen salin kovin treenaaja? Se ei kehity eniten, joka treenaa kovimmin, vaan se, joka treenaa fiksuimmin. Erikoistekniikoita käyttäessä on tärkeää ymmärtää, miksi niitä käytetään ja milloin niitä kannattaa käyttää. Pelkkä erikoistekniikoiden sokea roiskiminen sinne tänne tuottaa harvoin muuta kuin hermostollista väsymistä ja oksennuksen maun kurkkuun. Mieti siis aina, miksi käyttäisit erikoistekniikkaa, mitä hyödyt siitä ja mitkä mahdolliset esteet voisivat olla sen käytölle. Toki erikoistekniikoita saa käyttää myös omaksi ilokseen, jos tykkää vain viedä treeninsä feilureen ja sen yli, mutta silloinkin kannattaa pitää järki mukana, eli ei makeaa mahan täydeltä, vaan sopivasti annosteltuna.